Se on kauhea kuulla. Pieni rasahdus, kun kovaksi keitetty muna särkyy baarin pöytään. Se on kauhea rasahdus, kun se liikahtaa miehen muistissa, jolla on nälkä. Kauhea on myös miehen pää, miehen, jolla on nälkä. Kun hän aamu kuudelta tuijottelee itseään suuren myymälän lasi-ikkunasta. Tomun värinen pää. Ei hän kuitenkaan katsele päätään Stockmannin lasi-ikkunasta. Hittojaako hän miehen naamasta? Ei hän sitä mieti. Hän uneksii. Hän kuvittelee jotakin toista päätä. Esimerkiksi vasikan päätä etikkakastikkeessa. Tai mitä muuta tahansa syötävää päätä. Hän liikuttelee hiljaa leukoja. Hiljaa. Hän narskuttelee hiljaa hampaitaan, sillä hän tietää, että tämä maailma veisaa hänestä 5. Hän ei voi mitään tälle maailmalle. Hän laskee sormi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Se on 3 päivää ilman ruokaa. Eikä auta, vaikka hän on 3 päivää toistellut itselleen. Niin ei voi jatkua. Niin jatkuu. 3 päivää. 3 yötä ilman ruokaa. Ja noiden lasi-ikkunoiden takana. Nuo pasteijat, pullot, säilykkeet. Kuolleet kalat rasioittensa suojassa. Rasiat ikkunalasien suojassa. Ikkunalasit poliisien suojassa. Poliisit pelon suojassa. Mikä barrikaadi 6 kurjalle sardiinille?